päästiin tänne jäämään. Seuraavaksi on kasattu peunat ja pariko pittuu laitettu, niin me käydään katsastaa ja ilmoittautumassa. Sairaan kylmähän täällä on. Tää kilpailu ei aita tiellä siirtymiä ollenkaan, niin ei tarvii sit mitään haalarihuoltoa sen. Sitten kilpailu. Jännä saa nähdä niin kun illalla ja kaksi viimispätkää pimeässä, että missä vaiheessa laittaa ne valot päälle. Tulee mielenkiintoinen kilpailu. Maaliin täällä jämmössä. Vähän oli ongelmia, että on vikapätkällä niin risuotti kiinni tohon ja tää kääntyi ylös täällä ja tollas taivaalla. Mä luulin, että se sammui, että mä yritin painaa sitä päälle tosta, mutta ei siis lähtenyt. Ja täytyy jo pienellä tuikulla maaliin. Siinä tuli tosi paljon takkiä sitten noilla kanssakilpailijoilla. Mut muuten ihan hyvä veto. Tää oli tosi raskas. 6 tuntia tässä vedettiin ja pitkät maastosiirtymät, eli se on aika haasteellinen kilpailu.